Se, että tunnossa pelataan nyt online, niin totta kai se on surullista meille kaikille. Pelaajille, katsojille ja oikeastaan ylipäätään vaan kaikille. Itse mä olisin ollut vähän enemmän sen kannalta, että olisi vaikka siirretty vähän tätä ja sitten pelattu sillä tavalla, niin kuin se on ollut alun perin pitänyt pelaakin ja tälleen näin, mutta mennään nyt näillä korteilla, mitä on jaettu ja pelataan. Eiköhän tästä ole aika hyvän kumminkin setin kaikille katsojille ja kyllä mä luulen, että suurin osa joukkoista pelaa kumminkin niin jostain bootcampista vastaavasta, niin ei se sinällään sille isona erona ole, mutta olisi se ollut paljon hienompaa sitten laaneissa pelatessa. Niin, onhan toi vähän surullinen tapaus toi hommeli, mikä levii nyt, että niin paljon joudutaan perua ja kaikkea tällaista. Meillä totta kai isona etuna, että voidaan pelaa netistä. Ja on se hyvin mahdollista, että sitten mitä enemmän ihmiset joutuu olla nyt kotona ja vähän katsella sitten telkkaria ja internetti, niin ehkä sitä kautta uudet ihmiset löytää niin kuin tiensä Esportsin pari, joka on totta kai meille hyvä juttu ja näin, ei siinä mitään. Vähän semmoisia juttuja kumminkin, että kyllä meidänkin kuuluisi pelaa siellä niin kuin stadiumilla tämmöisellä, että ei niin kuin, jos tämä olisi kokonaan vaan netissä, niin ei tämä olisi niin miellyttävää kellekään. Suurin ero netti- ja lanisen välillä on varmaan se, että kun pelaa himasta, niin vaikka se on sama peli ja tavallaan yhtä tärkeä, että nyt tässä vaiheessa, kun ei ole noita turnauksia sen koronan takia, niin se suurin ero kuitenkin on sit loppupeleissä se, että ei ole niin kuin tavallaan samanlaisia paineita. Ja pelataan aina semmoisella setupilla, mihin on totuttu ja on niin kuin kotone olo. Et esimerkiksi se, että jos vertaa vaikka niitä isoja stage-pelejä, mitä itsekin on joskus hyvin aikoin pelannut, ero on niin verrattuna netti-CS:ään, vaikka se, jos on tosi tiukka matsi, vaikka 13, 13, 14, 14 tilanteita, niin yleensä niissä se joukkue, kenellä on paremmat hermot ja enemmän sitä rutiinia ja itsevarmuutta, niin nousee niskan päälle. Se on niin enemmän semmoinen mentaalinen taistelu siinä vaiheessa, että se henkinen taistelu itsensä ja joukkuekavereiden kanssa semmoisessa tosi tiukassa matsissa stagella on ihan eri tilanne kuin se, että pelailee vaikka kotota samanlaisia jengejä vastaan. Niin, se on mielenkiintoista nähdä just, että miten just sellaiset hyvät LAN-jengit, eli just niin kuin Asteroids ja Liquid ja tämmöiset, niin miten ne handlaa tämän nettitilanteen, kun on kuitenkin CSS-mekaniikka ja kaikki on nykyään niin kovalla tasolla, että kuka tahansa pystyy periaatteessa outskillaa jonkun pelaajan. Se on mielenkiintoista seurata ja olla itsekin mukana nyt. Setasta. Mä hyppään kolmosen päälle, mä tähtään alalippaan ja niitä on kaksi elossa, meitä on kolme elossa. Mä sanoin, että mä holdaan alalippaan. Sen jälkeen mä oon Tero kolmosen takana, mutta mä en oo siinä välissä sanonut mitään. Niin kuin Akseli ei saa tulla. Mitä me nyt vähän kävi tosi infissä. Meillä oli aluksi hyvä kolli, kun me riiteikattiin. Sitten sen jälkeen meidän pelaaja on yhtäkkiä sieltä Vaasasta jo päässyt Raksan ovelle, mutta siinä välissä ei sanonut mitään. Niin kuin toi on semmonen vitun tärkeä sille, että me saadaan se koko ajan, että se on vitun sulavaa ja kaikki tietää, mitä omat tekee. Turnausformaatti on mun mielestä paras, mitä tähän mennessä on ollut. Mä kyllä mielellään pelaisin lähes joka turnauksen tällä samanlaisen formaatilla, mutta totta kai se vie tosi paljon aikaa ja niin poispäin. Mutta miksei vaan säätäisi? Miksei vaan fiksattaisi niin, että olisi se aika ja tälleen näin. Kyllä mä luulen, että se on mahdollista. Totta kai resursseja vaatisi sieltä sun täältä aika paljon enemmän, mutta se olisi mun mielestä paljon paljon parempi niin päin. Eikä niin, että lähes joka turnaus, mihin menet, sä voit pelaa kaksi tai kolme ottelua päivän aikana, niin siinä pitää kyllä mennä vähän liian vauhdilla. Yksi pelipäivä on paras kolmesta, niin sehän on täydellistä. Sitten pääset katsoa sen pelin jälkeen sen pelin joukkueen kanssa, pääset analysoimaan siitä vähän niin kuin korjaa asioita. Sitten sulla on vielä aikaa siihen seuraavaan peliin, siinä on yksi välipäivä, niin sulla on aikaa vielä kunnolla prepata se. Mun näkökulmasta sitten jokainen joukkue olisi, no totta kai kaikki olisi niin kuin paremmin valmistautuneita, sitten se laatukin varmaan olisi vähän parempaa. Eli siinä mielessä se niin kuin CS:n taso sitten olisi parempi. Mun mielestä tälleen ne pitäisi vetää joka eventti. Jos niille toiminut noin niiden niin kuin nopeat setit, mitkä ne räähtää sit midistä, niin tulee kuivana vaan sitten haastaa sen midin. Eli esimerkiksi siinä ei sit niitä tilanteita, että otetaan vammaisessa paikassa savukäteen, heitetään sen midi ja sitten sieltä ajoittaa äijä. Sen takia, koska meillä alkaa tulla painet ja on hiljainen.
niin otetaan se savukin siinä käteen silleen järkevästi ja heitetään se siihen. Ja te voitte välillä tehdä niitäkin juttuja, että päätätte vaikka rundin alussa, no niin. Sitten kun alkaa B:llä ottaa ne haltuun, niin kun noit mestoa, niin heitetään vaikka tupla nadet midi. Let's get this party started. It's ENCE versus Team Spirit to kick off the Pro League. Mä otan ekan kontaktin kakkosen. Joo, me tuun tästä paljon savuista. Jaa, tyttö ryhmää. Tulee. Mä oon valoin. Mä en näe mitään. Tulee siellä. Ai. Banaanipiko. Banaanipiko. Heikko. Ai. Nättiä. Sami. Tui. Vittu mitkä hedyt. Yeah, I like the crossfire a lot. I didn't like that push so much, but there's one kill brought back in. Oh. Magix will have to deliver. And he does in spades. The bomb goes down. And the hopes and dreams of ENCE go crashing down with them. It is going to be a 3-on-2. X7 and Ariel trying to recover the situation here. But spotted and vaulted upon. It's Magix with 3 kills in total. They don't even have many nades to work with. 2 smokes. They can smoke like Arcside and Pit and just go. Isolated. Oh, never mind. Well, it was a good game. It was. It was a quick game. And as my... Nee, mennäs kaikki pihalle röökiin. Se noi pelaa kahdella tyylillä. Joko ne tulee Z-tasta vitusti etupihalle ja sitten ne jää sinne. Tai sitten ne pelaa 2 ja 2, milloin ne ei pelaa etupihalla välttämättä. Niin. Ja silloin se bossi voi olla siellä kujalla. Mut jos ne pelaa etupihalta, niin bossi hollaa kujaa sit vitosen kyljestä. Jostain tollaisessa paikassa se kannattaa muistaa. Mikäli me huomataan, että ne pelaa etupihaa, niin silloin meidän kannattaa käyttää sitä kujaa aika paljon. Niin kuin vaikka kesken rundin vaihtaa vaan vitun dileilläkin. Me pelataan noita vastaan pelata meidän omaa CS ja me uskalletaan tehdä niitä pelejä. Jos me annetaan noiden tehdä kaikki niiden pelit, me kävelään niiden crossiin. Ja kyllä ne osuu. Near. Closing in from the upper area. That's going to make things awkward for X7. He's clocked it and will manage to reposition. Good damage inflicted into Magix. Let's not forget, he has to get to the site. And now he's going to do it. But Sergei! Oh no, Sergei! No. This is the shots and stabilizers. Kits on Magix's corpse. Oh, this is going to be awkward for X7. Oh my 3, God. 2, he's descending the ramp and Spirit take the pistol. Oh! Nappi on tiiä sai. Nappi on sattu. Tossia. Pommi takan. Mikä on se pujalla? Se pujalla. Pommi takaa takaa. 2-5. Leegi. Vitun hyvä yri. Let's see what Sergei can do here. He has got a good chance. He spots the flash. No. I don't think they spotted him, that's for sure. I don't think he did. He'd have his crosshair. They're planning back the bomb. He's gonna get the double. He's gonna get the double. Nice. Here it goes. Flashes go in. Sergei should be able to get multiple kills here. Good damage from him. Sergei. So much to do, they're holding all the right angles and just one man to try and save the day. He's done it many times, he gets another chance, but it's Magix to go. Ei puhuttu oikein mitään, kukaan ei uskaltanut oikein tehdä mitään ja tuntuu, että ei oikein osunutkaan siinä. Vihu pelasi tosi hyvin mun mielestä siinä. Ne riidas meitä tosi hyvin ja pelasi rauhassa ja yhdessä koko ajan, niin ei me voi oikein tehdä mitään. Ehkä suurin ongelma on se, että me ei saada semmoista samaa moodia, mitä meillä on vaikka präkeissä. Kun me yleensä pelataan präkeissä aika hyvin, niin ehkä se on se isoin ongelma. Ehkä meillä on jotain ylimääräisiä paineita tai jotain tommosia. Ehkä vihutkin pelaa offensit eri tavalla tai silleen niin kuin enemmän tosissaan kuin präkeissä. Sekin voi olla siinä, mutta jotenkin meillä on yhtä niin rentona siellä. Että ei tämä ole kuitenkaan niin vakavaa silleen. Ehkä se on se juttu. Mua vituttaa se joka kerta, kun mä sanon jotain juttua. Sano, että oikein tehdä tälleen. Sitten menee 5 sekkaa, kukaan ei sano mitään. Sitten katsoo radaria. Tehdä tälleen, menkää tonne. Tai mennään tänne. Katsoo radaria, kukaan ei liiku mihinkään jälkeen. Niin. Ja mitä vittua? Mä tajun sitä. Kyllä ehdottomasti Crackissa huomenna painotetaan siihen, että kun se vitun kooli tulee, niin jengi vaikka sit juoksee täysin silleen, että ne vihut saa sen info, että me saadaan sinne päähän. Koska tossa oli monta just semmoista erää, missä niinku, jos me oltais liikuttu paikkoihin, niin me oltais päästy auttaa nopeammin, me oltais päästy pelaamaan yhdessä. Mut sit me jäädään aina tähtäälle jotain vitun millikulmaa, että tuliskohan se vihu sieltä. Sit me ollakin myöhässä meidän positiosta, että kun meidän pitää tehdä, me joudutaan venaa lisää, ja sen jälkeen se menee offsiin. Okei, okay, se auto mennä kun... Deathmatch-harjoittelu palveli. Mä ampuu vähän tuolla uuden resolve päitä ja huomenna bräkkää ja sitten pelaa vähän lisää deathmatchia. Sitten mennä seuraavaan matchiin. Onks Vitaliikin seuraavaksi? On. Tulee
En tiedäkään, mitä voidaan säästää sinulle. Nyt tulee Raksa Savu, Basa Savu. Tuo mun puhelusta. No välipäivin me pelataan niinku präkkiä, muutama präkkiä aina. Sitten me niinku keskustellaan seuraavan päivänä siitä edellisestä matsista ja katsotaan, mitä me tehtiin väärin, mitä voitaisiin niinku tehdä paremmin. Sitten vaan pyritään niinku pelaamaan sillä, että ollaan formissa siihen matsiin. No tulee vielä meillä ainakin vaikea matsi Vitality vastaan. Et otti Misutaan, mikä on ainakin mitä on kattonut siitä, niin se on aika hyvä pelaaja. Kun se saa vähän vielä kokemusta siitä, niin sitten tulee varmaan tosi hyvä pelaaja. Niin tämä antaa niinku kaikkensa siihen, että me onnistutaan voittaa. Jos me tehdään 3B aloitus, niin Aalla ei voi pelaa niin, että ette sano kumpikaan mitä luotette, vaan että niinku katsotaan mitä tapahtuu. Te sanotte Aalla mitä te teette. Sitten kun te olette sanonut sen, niin meidän 3B mies tietää, okei, että te teette noin. Jos te liikutte Aalla, te sanotte sen. Sitten se B mies, joka rotatee, tietää, että okei, te liikutte noihin. Niin sitten kun se tulee sieltä, niin se tietää, mikä on vapaana ja mihin se voi mennä. Ei se mitään muuta, kun meillä vaan laahaa silleen liikaa se, että ei vaan niinku ymmärretä, mitä vittu oma tekee, mihin se kattoo. Ei osata niinku silleen, ei ole niinku valmiita yhtään mihinkään. Se niinku on vitu outoa ja se kertoo vaan siitä, että kaikki pelaa tuolla yksinpemmaa. Jere sanoo, että se tulee nyt holvi. Sitten Sami sanoo, että okei, mä holvi kaaren sisään, tuu mun kontaktista. Sitten siitä tulee heti lisää niin kuin sitä. Sitten se on siihen. Nyt me tiedetään jotain vähän, mitä tässä on. Sitten Jani sanoo siihen, että okei, sit kun sä saat kontaktin, mä paloilen. Ja tolleen se niin kuin menee yksi. Mutta sitten jos ei siinä ikinä tuu sitä, niin kuin, tavallaan se niin kuin just katkee. Se on sellainen rikkinäinen puhelin, että tulee yksi juttu, sitten menee, ei tule mitään. Sitten tulee taas yksi juttu, sitten ehkä tulee toinen, mutta sitten taas katkee. Niin se ei saisi katketa jotenkin. Tuo Jere mukaan HS Only DM. No, yks piiskassa. No hei. Saatana. Pari juttua nyt Vitalityn Infistä. Yksi asia on se, että nää tekee alivoimalla tai 4v4 siis paljon Vitality. Eli stäkkää B-tä. CT-nä. Niin sinne ei kannata mennä, ainakaan aluksi. Niin paljon. Toinen asia on se, että jos me otetaan edusta ja siihen jäädään, niin ne tulee hakea sen takaisin. Ja sama juttu B:llä, banaanin kun ottaa haltuun, niin ne tulee jossain vaiheessa hakea sen takaisin. Ne tekee jommalkummalla puolella mappia aina jonkun info kautta agropelityksen midroundissa. Silloin kun ne tekee toisella puolella, niin silloin ne ei tee toisella puolella. Et ne ei, no ei hirveästi jää, anna sellaisia tietynlaisia ilmaisia juttuja. Mitä nää kuvaat? Kuvituskuva. Kun mä oon täällä töissä. Mäkin oon täällä töissä. Ai saatana. Noin, noin. Just puhuttiin tosi Anin kanssa pihalla, että ne ei siihen OPC halua lähteä sen Misutaan kautta. Yep. Team Vitality versus ENCE, the proof is in the pudding, and this series is about to get underway. He's coming on this flank. You can't do this to him already. Come on, man, you can't. He's in the backline. Okay, X7 gets revenge. Thank goodness. Looking for a little bit more. Now down to the 1v1. X7's got to try and save the day. Ooh, Apex is out from CT, though. Later, Alu is waiting in the spawn. He's dropped the bomb as well. That might just be the round in and of itself. Sergei peering out from the ramp and just Apex. He may as well try and just get some frags, but flank is in. This is all along because he's gonna take the victory for Team Vitality. Oli vittu näkevänä, että sen pää on siellä alhaalla tuossa linkissä, mutta sit se olikin siellä oikealla. Vittulla noilla niinku noilla kamoilla sille, että kun tulee se tilanne, että ne alkaa niinku työstää jotain, niin heitetään sitä kamaa vastaan, että se vaikeutuu niille se homma koko ajan. Ollaan aktiivisia liikuta. Tuosta mirakeista otetaan nyt toi, kun me aletaan tappeleen eikä vittu pelätä ja lorateta saatana niitä vastaan, niin kyllä ne vaan kuolee. Tuossa on sama juttu tuossa seitan. Aloitetaan suoraan silleen, että sit kun pitää mennä niitoon, niin mennään niitoon. Okei, me voidaan häviä pari erää silleen, että ne nyt sattuu ampua joka päähän. Kyllä, se edusta. Mutta aloitetaan lorahtaa sen jälkeen. Niin edusta riiteikki on aika hyvä noit vastaan. Noi kans tekee sitä nippiä siellä A-puolella sitten, että ne ottaa ja edustaan, sitten ne jää siihen alas silleen, että ne enää niinku spottaa niitä siitä, jos te klearaatte niitä. Ne jää siihen ja sitten ne odottaa. Niin, voi heittää valoiksi. Kyllä, ja sitten ne odottaa siinä jo hämää B ja sitten katsoo mitä käy.
ja saattaa tehdä tollaista ihan vitun leitis kans. Sit syy voi, että tulee banaanissa, saattaa tulla puun edestä vahasta bossin sitä kulmaa. Joo, mä näen sen viite. Niin, se on sen niinku sellainen juttu, että mitä se tekee, jos sillä on fiilis tai mikä ei toimi. We're jumping into this matchup right now. Inferno and potentially Dust 2. We gotta go all the way for that though. And... Nice. Mä vittu. Mulla on holo. Yks vielä. Ei tänne vaan. Mulla on holo. Hyppäsin tiivalle. Oli tosta holorajaa. Jep, jep. No, no. Se on tiivalle. Lipa alla jo. Se on lipa. Lipa alla. Jäi. Lipa yks tänne. Mä piikon. Mä läpi. Havutan itse. Mä näen kärrylle. Mä näen kärrylle. Ei tuu vielä. Mulla on kärry ongelma. Lipa alta jäi. Here comes the B hit. They're gonna walk as far as they can. They're gonna make a contact play out of this. 20 seconds left on the clock. They do make that contact. Alu is the only one hitting it though. Drops to 14 seconds and he was bombed down, and the only thing down is all these Vitality players getting dropped. Malu just slaughters with the M4. Joo, tässä on vaan. Voiveri jäi. Paina. Heikko päähän, mutta. Terolla talo hyvin vielä. Tähtää vielä. Holvi on auki nyt. Heikin lipalle. Mennään lähellä. Heikin lipa valo. On vielä yksi valo vielä. Palo, palo, palo. Holvi jäi, lipa. Lipa. Täysin. Lipa. Tämä on yksi auto. Mennään, mennään. 3D mun mielestä. Kirjasta yks. Kirjasta yks. Kirjasta yks. Kaks on yks. Parotte tuu läpi. Parotte alo nopea. Alas voi olla mahdollis. Läpi, läpi. Läpi. Nice! Vitun nätti. Hyvä. Enä pikku hekkakranoon teillä. No yksin siellä. Kaks pase sisälle. Lipa lallo. Taina pikku hekka. Pikku hekka vielä. Mä en vaikka olla. Tonne B-pä vai? Mennään sieltä. Okei, okay, mulla vielä. Läkka. Mä menen sisään, mulla saapuu, mulla saapuu. Nice! Jep, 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 nyt se karri, missä me kävellään vaan sinne sisään, tapetaan ja voitetaan. Lepäin ja Kaira. Jep. Mä heitän vasemmalle sen yhden valon vaan ja sahaan, te kävelette vaan sisään, tapatte kaikki kekeä. Tavoitte midi heti. Petä. Koltin sinne, mä tuun sun. Ei kuulu mitään. Kyllä, täysin. Noin. Siinähän kävi siinä karrin usautuksessa just niin kuin mä ajattelinkin, että siinä käy. No munakädet. Niin oli. Mukavat murat. Tori CT-setti, niin nehän pelaa ihan vitusti niin kuin perus Ranskalla 3-2 tai 4 suoraan kaikkea tällaisia aloituksia. Ja sitten niiden ainoa niin kuin perusreaktio 3-2 on se, että kun 3 mennään suoraan 2B sisälle, jos ei tule suora painetta, niin se kääntää heti vasen. No sit pitää varoa siitä nopeet flankkeriin. Niin ne tykkää suoraan. Ne tykkää tulla suoraan selkään ja ne tykkää tulla miljoonista selkään, jos tulee mutkakea. Niin pitää, meillä pitää olla aina se äijä, joka kattoo niitä. Noit vastaan pitää niinku kohdata. Mäkin kyllä hakee sen pimeän, jos mä otetaan suoraan. Niin ja sit, jep, noi ranskalaiset pelaa aina silleen, jos, tai ei aina, mutta se on usein, että ne hakee pimeän, jos me otetaan suoraan. Sitten jos ne on alivoimalla, ne tekee kans sitä pimeä hakua, tai sitten ne yrittää hakea midistä tai jotain ja kaikkea tällaisia. Silloin kun noin yleensä RPK pelaa sit suoraan läheltä, eli kopista heti vasemmalle tai kopin sisällä siinä saapuu stretchiä, niin silloin ne, niillä on 3 BC-toppi usein. Okei. Okay. Ei vähänkätä siihen, mutta se on kyllä semmoinen reaktio, että jos me satutaan olemaan mutkassa ja Jere on nyt siellä suoraan ja sitten info siinä, niin me voidaan kyllä sitten niinku pelaa sitä, että Syvo on sitten autolla bossilla. Ja sitten se tulee heti, ottaa yhden pikin ja menee heti auttaa RPK:ta ja luovuttaa ne ottaa Ari itse ikinä. Kuoli. Täällä on vittu. Mulla on valo. Raida. Mulla on valo siellä. Meni valo. Yks vielä. Midi läpi kans yks. Vittu, onks valo? Meni valo mutkaan, meni. Tähtä midi sunkaan. Haastaa toi midi yhdessä. Mennään, mennään, mennään. Yks vasemman. Mutka kaks vielä. Yks vielä. Nice! ENCE, they've got to put up a bit of a barrage, they've got to quarantine, lock themselves down, they don't want these men entering their private domain, but Apex gets a kill. X7 trading out, trying to stop this bomb pod, double peek from the CT side, and RPK's just won the round. Ei kuulunut mitään. Tuo vielä yks. Oli etenä. Tulee lisää, tulee lisää. Tuleeko? Nice. Nättiä, boys. Nice!
but Vitality somehow have made this force buy look so good for them. Apex slaughtering Sunny down middle. These scouts have taken a couple of kills so far and even more damage to boot. Sergei put to 31. Let's see if that kit finally has its chance to shine. Sergei's waited patiently, but this has allowed RPK to get by. Maybe a little too patient. Ooh, he gets shut down. It's more like outpatient as Zai. Nice. Nice. Once again, God, catwalk, RPK, can he do what Apex couldn't? That Molotov makes him, he has to decide forward or back, can't just stand still. And he's so white, he didn't even know he was burning. X7 kills him, down to three. Mizuta, do it again, back to back. Another clutch potential, the bomb's been dropped, and he's on for another one. That he has set up for him quite well, and he does it. Catwalk hit here. From the side of it, it's a sack four deep. Air's gonna get out in front of a big grenade from Zaiwu. Followed up with the off shot, and by goodness, he has let it rain. Woo! On him. Another one off for the ace. This could be such a fast ace. Okay, it's kind of slowed down a bit now, but come on, Zaiwu. Give us all five. Don't give us four. Then it's not impressive. Get it like this. Oh, nearly, but not quite. X7 not ready to give all five the way of Zaiwu. Instead, it's Apex to get it. Ariel still hidden. Sergei at long, but he's only armed with a Deke, so this cannot come down to him. Surely Ariel's gone, and now the Deke. Sergei's gonna do it with Zaiwu and Team Vitality. Ne mitä, et se on hyvä CS:ssä. Siinä oli vitu hyvä se. Annetaan nyt tunti, vaikka hävitte. Olemme kolme ratkaisevaa, yksi on ykkös, niin paskausta on siinä. Ne kun ois saanut, niin se ois ollut siihen. Ja mikä vaan niistä yksi puti johonkin suuntaan. Ois mennyt. Pitkästä aika hyvä CS:ssä siinä. Matsista jäi tietenkin vähän harmittava fiilis silleen, mutta kyllä me kuitenkin pitkästä aikaa päästiin niin kunnolla pelaamaan matsia. Silleen ihan hyvä juttu, että ei tullut ihan täysillä turpaa, että saatiin peli vähän kulkemaan. Ja kyllä mä sanoisin, että joo, toi olisi yksi parhaimmista peleistä, mitä me ollaan pelattu niin yksilöinä ja tiiminä. Toi Inferno, siinä kulki peli ja komsit hyvin ja oltiin niin kuin hyvällä meiningillä siellä servulla. Voi olla kans, että se vaikuttaa tosin, että Vihuilla oli just vaihtunut se uusi pelaaja Misuta, että en tiedä kuinka paljon ne oli loppujen lopuksi kerennyt käymään sitä infiä läpi, vaikka se oli kuitenkin selvä pikki, että oliko niiden teropuolella silleen, että ne ei tiennyt oikein mitä ne tekee, mutta pelattiin kuitenkin tosi hyvin ja otettiin siitä kaikki irti. Niin se vika erä, siinä oli aluksi vähän hässäkkää, että mitä me tehdään. Siinä oli, taisi olla kaksi AK:ta basessa heitettynä, jotka toisessa mun oli tarkoitus ottaa. Siinä oli joku 6-7 sekkaa freestimin jäljellä, niin siinä on Miikka pyysi, että se tarvii nopean valon longille ja mulla oli se lähtö, että mä en pystynyt hakemaan niitä AK:ta, niin sitten mä olin silleen, että mun pitää itse ostaa se AK nyt ja kamat ja heittää se valo ja pelata se erä loppuun. Siitä mä sitten lähdin basesta. Ostin ne valot ja loput kamat ja se alkoi sit vaan jäi. Astralis on kumminkin sit sellainen jengi, että ne ei niinku pelkää rotate ja ne ei pelkää aborttaa. Fnaticia vastaan kun ne pelasi, ne oli tekemässä Monsu-räjähdystä rundin alussa 5. Ne oli jo menossa, ne oli tuubin niinku päässyt siihen niinku meidän alkuun. Ne aborttas siitä ja sit ne lähti vaan työstää alta. Ne mun kaman takia. Joo, siis siellä tuli tupla möllöt nade ja sitten ne aborttas just silleen, että ne näki ne. Niin ne vaan aborttas sen ja sitten ne lähti, vaikka niillä ei ollut alla mitään kontrollia mistään. Mm. Ja silti lähti vaan työstää sen. Ne teki niin, että ne kolme äijä meni työstää Montusta yksikään suugeeseen. Klearas sitä vähän aluksi himmas niinku teropäydössä. Kryppe jäi B:lle. Sitten UG lähti etenemään sen jälkeen, kun ne midiäijät pääsi vähän pidemmälle. Sitten ne vaan työsti A, mutta sen jälkeen, kun ne oli taas työstänyt A, koska B-ta oli jo käytetty niin paljon kamaa, niin vastaan ne käänsi ja endas sinne. Niin. Astralis seuraava vihu. Me ei ole pitkä aikaa pelattu niitä vastaan. Yleensä meillä on ollut aika tiukkoja otteluita. Tällä jengillä ei vissi olla kyllä pelattu kertaakaan tämän Miikan kanssa. Mutta kyllä mä ootan, että jos me laitetaan samanlaista peliä kuin eilen, niin siitä tulee ihan tiukka ottelu. Astralikselle ei ole lähiaikoin kuitenkaan niin superhyvin nuo ottelut mennyt. Et kyllä mä uskon, että siitä ihan tiukka ottelu saadaan. Roskasta. Se muuten pelaa tuolta usein. Mistä? Roskasta. Jees.
Oho. On saatana raakaa se. Jos ne forcee, varotaan sellaista, että ne pelaa 1-3-1, yksi menee suoraan, yksi B ja kolme osin midi kautta mutka akselilla. Ja ne alkaa siinä laittaa painetta, ja silloin kun ne tekee sen, niin joko pimeä puskee tai suora puskee. Jos siellä alkaa tulla kaaosta, niin ei unohdeta sitä. Sanotaan, että siinä menee tradet vaikka 2-2. Sitten on 3-3, niin ei unohdeta sitä, että sitten ne laidat voi puskea sieltä, niin just silloin kun me ollaan oltu siinä mähinössä. Let's jump into the game. Dust 2 will be the fighting grounds yeah. This first match. Going deep is instead going to fall off. They just kind of sacrifice Glaive somewhat. They say try and stay alive as long as you can. And he's doing a great job thus far. Finally put down. Zipnik's doing a good job of turning the attention away. But look at this X7 bomb on his back. He's running. So Ariel's been sacrificed as well. It is just back-to-back sacrifices. Oh, Ariel still alive, and at this point, if you're Astralis, you're not anticipating this this B bombsite plant. They still think it's A. You've been duped. X7 now down to the 1v1. Magisk up through mid. He's made noise, and X7 knows down beneath the window. So Astralis, they're very, very thankful that he's able to get away with the damage. The USP is trying to do something. Dupree fast on his feet, but Sunny's even quicker on the trigger, and oh, doubles up. Ooh, Sergei's in with another, and this is so close. So who is going to give it up first? Well, there's our answer almost immediately. Alu, though, going to get caught going aggressive into mid. A bit of a gamble, and oh no, that gamble, they hedge their bets, and that might have cost them everything. Sunny's still alive. Not for long, though. Device deals with him. Aerial X7 now, just X7. He has won 3 1BXs. He needs another one on that tally. In this 1-on-3 up against map point for Astralis, X7 shut down on the peak from Device. Se oli meidän match. Yep. Ota kuottaa bulliita. Sitten se lähtee. Tehdään silleen, että nyt 3B:llä. Yhdellä on support-kamot ja se menee Raksalle heti. Paras paveni menee siihen autolle vaan. Sitten se toinen tulee siihen kulmalle. Ja jos se auto sotii, sieltä lentää heti valo. Jos se ei sodi, niin sitten katsotaan, mikä se tilanne on. Ja sitten se virittää silti niitä valoja koko ajan siinä. Niin siinä on sellainen tilanne, että se näyttää, että banaani on tyhjä, niin sitten se, joka on kulmalla, niin se kääntää heti. Ja se, joka on raksaa, se kääntää vaseen heti. Silleen, että se on valmiin myös menee. And really show the presence early on this T side. That really could be the game changer. Grenades galore for Astralis in this round. In X7, he's going to whip every single shot. Sunny has got to make up for it. He's got to be the savior here for ENCE, or the B site might be ruptured. That's a big kill. Bomb dropped. Sergei's got to go huge. Yeah, it's gross. It's dirty. Let's see if Sergei can lose on a long rotation. So Sergei is the man that we're keeping an eye on, and he is getting pressured. And reroute over here towards the short side. They're already watching it. That bomb's going back. So Sunny's here alone. Mini bombi. Bommi midi. Toinen jäi. Mennään mä tuolta. Spoileri, bommi. Läpi. 10 HP. Eli me tappaa sen. Wow. First round on the board. Lippa. Lippa jäi. Lippa jäi. Holva. Tuleeko se? Tulee aalle. Molemmat. Lippa jäi. Molemmat. On vitun kaukana. Ei kerkeä. Tuo hyvä sana. Pikkuhiakaan jossa. Saitti bossi tuli saitille sen pikkuhiakaan. Mä tulla. Ase kuoli. Saitille. Lippa, Savo lähti. Perseessä. Savo teet on Raksa. Täällä on perseessä joku. Raksa oikeel. Kirjasta jää. Raksa yks. A tyhjä. Pääsee vaan paasaa sitä kirjasta. Joo. Hyvä. Tätti. Is kind of the nature of these rounds. You're not anticipating to win, but Dupree maybe, has given them a chance. Paino. Jäi. Nice. Huhhuh, vitun nätti.
ei ajatella liikaa sitä, mitä ne odottaa. Pelataan vaan meidän omaa. Silleen noin voittaa. Joo. Se on just se, minkä takia jengi usein noin vastaa. Niin oli just se, että siellä yli ajateltiin sitä, että ne olettaa kaikkea, mitä me tehdään. Me ei voida tehdä mitään. The bomb gets dropped at long, and this round is likely already over. That's a big kill from Glaive. Now they know there's more players here, but I don't think they saw Alu cross. Doesn't matter, Zipnix is there to help out. 2v3, and Sunny has been removed as well. Oh, wow. Another kill, and that's it, the round is done. Sunny flashing up, he's gonna go through with this. Oh dear, 10 seconds, the bomb's late. Sunny's in the sight, he can win this round. Magisk's gonna trade, and he's doubled down. One more man, 5 seconds, Alu jumping, and Magisk looking for this frag desperately. Nice! Hello. Tuli läpi rekalta. Joo. Rekalta jäi. Hyvä hei. Tulee aina. Se puskaa. Hyvä. Mä oon tulos nousu. Se suora. Mä oon selas. Banaan. Just get one kill here, that'd be hugely valuable, but he doesn't. Now it's opened up a world, a window, an opportunity, and ENCE have taken it by storm. Two kills, baiting him in for the fight on short. And, oh, Sunny, he tries. Mä nyt oon. Monsu jäi. Turha. Dillel kans. Dille. Dille. Ja UG pampui. Oleks sen läpi? Saatta tulla. Well, this is it. Do or die for ENCE. And right now they're doing the dying. X7 all alone. A Galil in a dream. This man's had 1v1s all day. Hyvä yri. Meillä pelattiin Astralis vastaan. Aika tiukka matsi. Oli mahdolliset voittaa eka mappi Inferno Kosettien hyvällä comebackilla ja viikas mapissa näytti hyvältä vielä sen viimeisen puoliskoon asti. Et siinä mielessä ei siltä paljon hyvä fiilis siitä, että me pelattiin ajoittain tosi hyvää CS ja kuitenkin tosi kovaa jengiä vastaan. Et ei ollut semmoista niin kuin meidän aikaisempaa tonttuilua, että me hävitään ihan 100-0 eikä edes tiedetä miksi. Mutta totta kai se häviö harmittaa ja loppupeleissä tässä urheilussa niin ei muista tiukkoja häviöitä vaan voittoi, niin ei sillä voi mitään. Infisen pelattiin yksi meidän parhaista CT-osioista varmaan ikinä. Ja siinä me tosiaan tehtiin semmoinen muutos, että Allu ei pelaa bossia A:lla, vaan se tuli pelaa, tai nyt vaihtiin se munkaan B:lle riiflänä, kun B oli aika moni ongelma aikaisemmin. Me pelattiin tosi hyvä CT, mentiin hyvällä fiiliksellä siihen Teroon. Se, että me saatiin comebackettua kuitenkin varmaan maailman parasta infiengiä vastaan siitä tilanteesta, niin on tosi hyvä juttu ja siitä tuli tosi hyvä fiilis, onnistumisen tunne pitkästä aikaa. Alu oli hyvin kooleisiin Teros, mitä pidemmälle mentiin, että päästiin kävelemään ilmatteeksi esimerkiksi USRC eteenpääseen, ensin pidettiin B siitä silleen, että Astralis oli ihan kujalla. Niin totta kai tuommoista tulee hyvä fiilis. Oli kyllä ihan kiva, paskakaan oli hauska pelaa. Vito hyvä, kun se oli selässä jotain äijää. Se oli ihan vitun tiukka se matsi. Se sanoi vaan taas sille, että vittu rassi äijä. Itse asiassa, että ei, emme voi. Se sanoi, että eikö ota rassi. Itse asiassa, että okei, okei, for you, I do it, bro. Itse rassitti ne. Sitten jossain erässä paasta Teron CT-mellussa. CT-mellussa se imba movementilla. Neljä toi eka vihun bossin backline, ja sit meni haastaa pommijunaa, siinä oli pommi päällä, vihun bossi, neljä toi senki. Sit oli tosi tärkeä, että tappoi siihen erään, kun se oli joku 3v3. Sit se meni kujaa sisään, sit se lika oli pommin takana, sit mä sanoin, että otan tässä silleen oneisolti päässä. Sit se vaan menee strafeen ihan täysin, niin ne ampuu yhden kuuden silleen vitun nopeasti ja menee takaisin piiloon. Jos ne forcee tai kun ne forcee, niin aika usein niillä on niitä SMG-settejä. Niillä SMG:llä ne tykkää pelaa sitä, että ne tulee midi hakee. Ne tykkää puskea kaksi alalippa päälle. Ne tykkää tehdä kujalla sitä, että toinen menee kaapin taakse, toinen baittaa ja sitten ne hakee sen pienelle dealille. Normisti kunnon ostolla ne harvemmin hakee midin. Ne voi kyllä heittää kamaa, mutta ne harvemmin hakee sitä midin. Noit vastaan meidän kannattaa aloittaa semmoiselle ihan melkein puhtaalla halliplanilla. Oikeastaan ihan sama missä järjestyksessä, mutta joku tyyliin 2-3 eka aseeraa me mennään halliin. Jonka jälkeen me rikotaan se niiden pihavitu plääni, kun niillä on alkuun semmoinen plääni, miten ne pelaa siellä pihalla, ne neljä äijää. Ja sitten kun me ollaan niidottu ne halliin koko ajan, ne rikkoo sen pläänin ja sen jälkeen ne on siellä pihallakin ihan pihalla. Mutta on hyvin. Mun sanavarasto on laaja, mutta kaikki ymmärtää kyllä varmaan, mikä meininki. Maiden
He's a very talented player, hasn't necessarily shown us his best form in EPL so far. A chance now to strike, takes the scope off, and they are swarming his position. Nice work, Menz, this time the execution much better. The main entrance position, now players coming through. Ooh. Nice shot, Alu caught in a pretty exposed position there. Ahead of the pack, really required. Shot. And it's lovely work from Ariel here. They've actually brought it back to the 2v2. Vistico, decent position for a headshot. There's legal found, and now the AK-47 recovered. Bomb down towards E-box. Now the mind games begin. Who will come out on top in this smoke duel? It's going to be Sticko, a much needed round there. Save two. Yksi miiri vielä, me tähtään koko ajan sitä. Joo, ujat tulee lähellä. Hei, koferit. Meuvos. Uja bossi, vika. Uja vika. Mulla on pää. Hommel kaatsi läpi. Mennäänkö olla? Mulla läpi, tuu läpi. Joo, mennään läpi tässä. Vanha. Korjaat jää. Homme vika. Nice. Läpi tietää. Boss now holding the line, he'd have to be picking left IV King wow. Into the Krieg. That is effective, and so is Sergei. One, two, and he's to find a third. Whoa. The transfer's incredible. Tuli läpi, levittää, levittää. Joo, levitus. Poutan pop, poppi. Poppi, joo. Me tähtää keskisunka. Kuja lähellä saavutti, pääsee, tulee läpi. Läpi. Midi läpi yksi, midi läpi yksi. Kuja vielä, mä oon kuja siellä. Keski heikko. Missä toinen on? Midi ja kuja. Mä oon tulos Pavio päälle. Sika oli keskät jäpi. Omalla pihapuoli. Heitti. Tai! Se on ihan vitun hyvä, että jos niinku se eka respa menee maihin, niin toka tiputtautuu hallin lattialle ja kolmannella hallia ja jollu kitit ja kraanu ja se virittää kraanu heti, jos tulee se vitun koppi rysivalo, niin kraanuttaa kopin vaan se pyysi menee siinä. Tehän niin. Toi joo. Ja sit se mainen ja vetää rallan. Se on 280 damage. Tää kyllä teki sitä koppiryysiä sillä semmoisella pikku dileillä, että se Crystal kiipee sinne siilolle ja heittää sieltä orsikoppi savun ja sit tulee ne valot. Ei. Mut muuten tekee sen koppiryysiä samoin nyt sen verran, että jos se tulee jossain forcessa tai aseillakin ne voi tehdä, niin ne heittää kaksi valoa. Eli tulee se, ne heittää sen saman valon kuin me, mut se tulee kaksi kertaa. Martin 4x7, he's missing his shots, but they do actually disappear into lobby together. Retrieved AK and another deagle shot from Sergei. Spray's missing another one this time. X7, another for Sergei, and ENCE one frag away from picking this second round up. Makaleli could confirm it, should confirm it, and he does. Yksi lähe. Yksi kuora. Mulla palo eteen. Lähti valo eteen. Kaks more. Etu auttaa. Toi. Herra punainen ja mainin kyllä. Mä oon varressa. Maini eteen. Molemmat pihat. Tunnätti. Mä iso. Pinku jäi yks. Heikko. Mulla on kappi. Toinen vielä. Toinen vielä. Me paketin sai tälle. Jäi kaksi. Nice, Mik. Hyvä. Nice. Nätti kämpi. Still got a bunch of rounds left. They can do a good top split here. Ooh. Only one. That's actually gonna be pretty... Like four gods there, and now it's Sticko getting a frag off the side. They finish up onto Ariel. This could spiral. A downward spiral into a pit of despair. Trying to bait it in. Bin. This time flies through, and Sergei unfazed then with a huge double. And now Alu to go and contest. He's running out of time, not running out of reactions though, because that's a fast one. Two kills in this round. He's looking to draw it out. He puts all his eggs in the shadow basket. But to contest it this time, he's looking for a little less combat. Nate looked good, and so does the shot. He's doing fantastic work here. Sticko delivers! A whole lot the mage should do though. Follow up's great damage, minimal to be honest with you. Anything but there. As he comes in for a defuse, I like that. Go for it, Zed, you've got to. He's fine. Oh, okay. Yksi purkaa, saat sä pommin pois. Purkaa vasemmalle. Vasemmalle. Jäi pommin. Ollaanko savun valvomu ikkuna? Joo. Pihalle vielä yks. Säästää kai. Myrkky yks. Myrkky valvomu. Myrkky leveäks. Kuoli. Mobil. The we start to get the conversation of a comeback going. Valmi. I'm ready. Yeah, into the sight. Good grief. Three frags in the blink of an eye. And the kill. Sonny's had enough. This is the star power we've been looking for here. He does open things up. The MP9 battling two for nail on the bomb side floor. That is going to work out for two. I don't know how. It's the AWP that might find map point first. Alu outside on his mission and finds Zen. A step towards overtime. Yes, here we go, Alex. And this shot needs to connect as well. Alu taking matters into his own hands here. Sticko's in trouble. Overtime locked in.
all coming from Ramper. This is just a gallery. Sergei does claw one back, but they're running out of health. They're running out of players. A 1v3 situation for Ali, already losing some health. Hard shots. Crystal confirms it. Godsend, take map two. Siis ei tässä ole hyvä muistaa väliin, meillä oli vasta noin viimeksi sellainen tilanne, että me oltaisi voitu esim. Luovuttaa vaikka B ja sit sotin midissä, kun oli joku X on X. Niin kaikki tommosia pitäkää ne mielessä, että niinku muistetaan mennä auttaa Tomi. Se rotate liikkuu. Voit vastaan on tärkeää se, että me ei oleteta, että niille niinku execute tapahtuu sillä kuin normaalit execute. Eli jos tulee A-alle gearit ja lentää vikusti valoa, niin sieltä tulee silloin yleensä 3-4. Noit vastaan voi käydä silleen, että sieltä tulee vaan 2. Kyllä sen sit huomaa no, heti kun ne valot on mennyt, että okei, täällä on rauhoittukin. Jengi ei saa nukahtaa noin. Beleeksä. Valoa on tulee. Tuli läpi jo. Midi kuoli, mulla valo yli. Meni sun päälle. Toinen midi. Midi yks läpi. Atun midi selkä. That was surely going to be his and Ali with the AWP. He's had enough. Taking matters into his own hands here. Digs his heels in towards top of middle here. And he's looking for another. Nailing it. Still not falling back. Once more and more. Crystal will finally nullify him. But I take it back. It's a hat trick for Ali. Ei ole tullut vielä. Oliko läpi? Yksi on tullut. Prostos yksi. Ja miten jäi yksi prostos? Hänää. Yksi joo. Hänää ei pääse hakemaan. Rinne jo. Mika rinne, mä oon hiistunut. Mulla on vaan se, mulla on alle. Tuu leveäks jonne. Tuolta. Hattu. Nättiä. Vaasella. Ei oo kakkona, se on tehty parasta. Mä oon leetikas. Boosti pase. Nelari. Boosti pase kans. Joo. Alttari pom. Tuolta. Kaks vielä base. Bases kaks. Kaikki kolme. Kaikki base. Vaikka ope. Yhtä ammutte ehkä päähän. Ei pidikaan suora. Yksä, tuu rinna. Tuu lähelle, haastetaan se. Sky! But this one doesn't look like it's quite going to go the same way. McLeady did manage to catch one, but looks like they've sussed it out, worked it out. There was a little too much contact when he first poked his head out of that beat up. Indeed. Still continue their push here, but oh, the USP doing great. Sorry, no. It could happen. They've got weapons now. It's a two on two. There's a play there. Oh my god! As Alu down to 12 and the HE, that might just be enough. Not quite, doesn't quite connect, but the bullets certainly do. Pack it up, boys. It's all done, to be honest, from that full eco victory. I think that was the end of it. It is going to be 16-4. Niin, se Kotsen matsi, niin ekat kaksi mappia oli ihan meidän käsissä. Eka kyllä voitettiin ja toka tehtiin hyvä comeback ja sitten siinä jatkoilla jotenkin, en tiedä mitä siinä tapahtui, että ne pääsi sinne alas vähän jotenkin silleen vähän yllätti silleen, että ne olisi monella siellä alhaalla. Että vähän siinä katkesi data jossain vaiheessa ja sitten se vikamappi niin perustuusti, että siinä välillä saattaa lähteä lumipallo, niin sitten se lähtee. Tässä on tietysti yksi matsi vielä pelaamatta, mutta miten se arvioisit, että ei ensin just tässä turnauksessa niin kokonaisuutena? Siellä mun mielestä se, niin, siellä oli hyviä matseja ja sitten oli ehkä pari vähän heikompaa. Se eka matsi tuli aika karmuttu. Niin. Sitten tosi hyvin laitettu ainakin niin kuin Astralikselle ja Italitelle. Niin. Vaikka sitä niin kuin olisi pelannut hyvin, mutta jos ei vaan tule sitä voittoa, niin ei sillä ole ainakaan itselle mitään merkitystä. Tai sillä häviö on häviö. Oliko se OP ja Prime? Joo. Eiköhän noita infi viikoksi. Se on meille ihan hyvä. Miraga tulee. Tää? Miraga on ihan pitu paskamappi. Niin. Sano se nyt. Kato, tulee niin. Nähtee. Prime, OP, infi. Me ei kaikki parhaat moni. Harjoittelemaan. Olis ollut kyllä ihan vituu, niin mä teen Robinson Drive. Jos mä tähän nyt keskustella kempiä, saat käyksin. Okei. No. Kolme ajaa tikkailt. Täysii. Yksi ajaa heittää kutossa, mutta se tämän ulkopuolelle instana. Sillä on kaksi valoa, se valottaa digaseet ulos. Toiselta Z-miehellä on mölle ja kranu. Se heittää.
Venää. Ei, sillä on mölle ja savu. Se heittää vitos kutos savun. Sit se heittää möllen stopille sen savun läpi. Stopilta ei voi nitoa kutosemman savu, joten kaikki vittu oikealla puolella. Siihen ylipäästyy vängää kaksi valoa. Omat raidaa seinään, pitkin tappaa niin Tommi. The first map of this series is chosen by ENCE, which is why Ninja's in pajamas are starting on the CT side. Sonny catches the first rack here, Ariel chiming in with one of his own. Anna. Pommi kolmasen Pommi väli soi. Pommi väli. Pommi väli. Pommi väli. Pommi väli. Pommi jäi. Kolmasen väli. Kolmasen väli. Saksen väli. Heittää taan valoa. Tätä yks ylä. Ylä toinen. Oh, he almost catches him through the smoke. Sonny, it's now on Evo. He doesn't get it. Not the right idea, it's now all on Ariel. Sneaking his way past, trying to find something. He finds the first. Cannot get the second, not just yet at least. The bomb is planted by default, so the molly needs to hit precisely. Oh, the smoke saves him! No! Nice! Popis ja molemmat tuli Z-as tulos, mä oon back. Otetaan päältä. Mä haluan me Z-emmen luvan. Mä putas päädys. Ennä. Vihun kutosen päällä. Ei pääse Popis puoli. Kutosen päällä. Päällä vielä. Nice! Ei häiritä näit. Tää jotain valo. Nice! Joo, Kemppi sanoi sitten teille piisa. Joo. Niin voitetaan. Kyllä on patse kahdella. Nyt et kolme menee B:lle. Okei. Sitten... Mutta onko se silleen, että kaksi suora vai yksi vai yksi? Kaksi suora. Ai ja okei. No joo, kaksi vaan suoraa ihan täysin. Tuossa on tyhjä, niin toinen menee heti kattoo huukeen päälle. Joo. Joo. Mitäs siellä on viisi? Tampu 5 päälle. Mitäs siellä on 2? Siis helppoa se on. Otan panekissa. Mitä jos siellä on yks, joka liira ottaa ihan piilusta? No silloin me annetaan se olla siellä, kun sitten pinko on B-lös. Meillä on B-lös laavan torni ja yks on B-des piilas. Okei. Entä jos ne rauhoittaa ihan täysin? No sitten me jäädään yks kattoo sitä leikkikenttää sieltä suoraan, ja toinen kattoo sitä UG, et sit vitun last niin shoksit sille offangneen piilo. Ja vielä on samalta kuppi. Heittää tuuplakranut meitä vastaan sinne suoraan. me mennään sillä toinen eturannassa, toinen takareunasta, sit ne ei saa molempia niiltä. Okei, okei. Sitten ei oo enempää kyssäre. That was train. And now... MIP gonna try and pull something off here, but for the pistol, they get absolutely demolished. That gives him the opportunity to potentially get something going for him. He does have the positioning, rather. Trying to tap away through the smoke, won't catch anything at all, unfortunately, for him. Finds one after the fact, but quickly traded out. Done. No, mulla on valo päällä. Suora läpi, suora läpi. Aasta meni valo taas. Levi sieltä. Svatti ja rekka. Rekka ja depauto. Vittu. Vai tulee. Katso lähelle. Katso lähelle. Tulee suora ja... Alempi kaa. Suora ja... Sitten suora. Tuli vetää leveäks suora, Sami. Rekka. Suora. Rekka alvi kaa. Aika. Tuntee... Aika. Call ends out of this one just yet, but it's not looking great. I think we can all agree on that. Sonny does manage to catch one, but he's one and done, quickly traded out. Making moves out towards the long position, but all three players close towards the A-bombs like that nade. Oh, that hurt. Rez and Plopsky both taking so much damage from that. Beautiful stuff here from Sonny. Ends are going to be setting up for the execute in towards the B-bombs. So Lekro, decent position here. Does find one, but it is twist with the double. Tää on vaan härkää, saat vähän konfidensää ens matti. Almost. Ei muuta kuin silleen vaan rohkeasti pelataan ja mennään jeesaa omia savuista ja kaikkea. Valotaan, puhutaan, huudetaan, kiljutaan, hakataan ja revitään. Ja en piti sanoa sitä vikaa, mutta kaikki tietää mikä se vika oli. Yksi voitto. Come on. No
Me ollaan jo kaksi kertaa voitettu meidän oma pisti. Tehdäänkö niin, että... Aika kovas salli. Mm. Osion vaihossa, jos me hävitään toi eka osio, osion vaihossa, niin bottomi pitää kuittaa, jos ladikka tulee hoitaa. Okei. Sen jälkeen vihoin saakka enää erääkään. Kiva voittaa sen matsi. Yksi neljä. Pelaa jo kauna ihan vitusti. Tosi mä ensin pohdipidentä sille, kenelle sen napsahtaa. Mä otan Raksan sulle. Onks sulla se? Joo. No. Raksa jäi. Nyt ei oo enää Raksaa sulle. Mä oon triplaa. Mä lähtää Raksaa eteen kans. Mitä? Mä oon Raksa. Raksa. Mitä? Taastetaan. Okei, okei. Mä oon pieni. Paino. Raksa, kato kohta. Ei pora. Ei pora. Nice. Nice. Nätti jäi. Mulla on uusi saavua tohon. Au. Tää yeah, no, good to go. Nice! Yksi pitti Savo. Pitti Savo. Yksin ehkä vii. Jäi. Yks midi. Toi se niitten kämppäri yleensä. Varpe. Mä menen holvi. Vaikka holvi? Nice. Voi tulla. Voi tulla B. Voi tulla vaaseesta. Mä otan liipa. Holvi gapi. Holvi ja halvi vika. Pommi. Ei näy täs. Ei näy defaultin takana. It's gonna be all on rest. Left alone in a 1-on-4. The ball has been planted. It gives him the opportunity to potentially hold the angle. Finds the bird. Hi, bro. Mun mielestä EPL-lohko on niinku herättänyt hyviä, mutta myöskin niinku huonoja ajatuksia meidän joukkueen niinku toiminnasta, että me ollaan useassa matsissa pelattu tosi hyvin, ehkä jopa tämän joukkueen niinku paras CS tavallaan muutamissa mapeissa, esim. Astralist ja Vitality vastaan, mutta silti me jotenkin aina päädytään sit häviämään samalla tavalla. Ja tietenkin Godsenttiin vastaan, vaikka meillä ei ollut mahis voittaa sitä matsia enää, ei kun päästä siis jatkoon enää, mutta kyllä me haluttiin se matsi jotenkin voittaa. Ja siinä sitten se kolmannen mapin sulaminen niin oli vähän silleen, että vähän harmitti, mutta ei voi mitään. Ihan niin kuin, ainakin on huomannut sen, että meidän niin kuin uusi tapa harjoitella niin kuin teorian käynti enemmän ja asioiden puiminen tosi paljon, niin on niin kuin selvästi tuottanut niin kuin positiivista progressia. On tosi vaikea sanoa, että minkä takia meidän taso tuntuu ja näyttääkin varmasti tosi niin kuin epätasaiselta. Että parhaimmillaan me pystytään pelaamaan tosi hyvin ja niin kuin maailman parhaimpiakin jengejä vastaan silleen niin kuin antaa takaisin ja olla samalla viivalla. Mutta sitten kolikon kääntöpuoli on se, että me vajotaan niin kuin jotenkin tosi alas. Ja se yleensä on lähtenyt siitä mun mielestä, että meillä niin kuin jotenkin selkäranka katkee niin kuin liian helposti mun omasta mielestä. Että yhdestä niin kuin huonosta erästä, sellaista mitä ei pitäisi tapahtua, niin me alkaa sellainen snowball-efekti, että me aletaan häviä ihan sikana. Vitality vastaan esimerkiksi oli Dustin CT:n, se skore taisi olla 6-2 meille, sitten on 5-2 Zyvol ja RBK:lla ja sitten me pelataan se niin kuin huonosti. Ja ne voittaa sen ja sitten me saatiin enää yksi erä sillä puolella sen jälkeen. Ja niinku samanlaista kaavaa on silleen vähän tapahtunut aikaisemmissakin turnauksissa, että se niinku on tosi häilyvää se, että ei ole sellaista tietynlaista niinku taistelutahtoa ehkä samalla tavalla, mitä niinku voisi väittää, että kuuluu olla. Ja sellainen periksi antamattomuus ei ole niinku ollut läsnä ollenkaan. Et mä luulen, että se on niinku päällimmäinen syy siihen epätasaisuuteen.